Hei kaikki! Tässä tarkastellaan nyt, mitä maailman metsille kuuluu. Minun nimeni on Markku Kanninen, olen emeritusprofessori Helsingin yliopistosta ja olen tutkinut trooppisia metsiä ja maailmanmetsiä noin yleensäkin noin 40 vuotta. Ensiksi katsellaan vähän, että missä nuo metsät on ja mitä ne merkitsee ihmiskunnalle. Tässä oikealla olevassa kartassa näette maapallon metsävyöhykkeet. Pohjoisimpana on tämä pohjoinen havumetsävyöhyke merkitty tässä sinisellä, eli boreaalinen metsävyöhyke, johon myös Suomi kuuluu. Sen eteläpuolella on vihreällä värillä merkitty laukean vyöhykkeen metsien vyöhyke, eli lehtometsävyöhyke. Sen eteläpuolella tämmöisellä kellahtavalla värillä näkyy subtrooppinen metsävyöhyke. Ja sitten tummalla vihreällä on merkitty trooppisten metsien vyöhyke, joka on päiväntasainen molemmin puolin. Kuten näette, niin tätä pohjoista havumetsävyöhykettä ei esiinny eteläisellä pallonpuoliskolla ollenkaan. Ja jopa tätä lehtometsävyöhykettä, joka on tässä siis vihreällä merkitty, esiintyy vain pienissä määrin eteläisellä pallonpuoliskolla, Etelä-Amerikan eteläosissa, Australiassa ja jonkin verran myös Afrikassa. Samoin tätä subtrooppista vyöhykettä on sekä Etelä-Amerikassa, Afrikassa että Australiassa. Maapallon metsien pinta-ala on noin 4000 miljoonaa hehtaaria, joka on noin 30% maapallon pinta-alasta. Tämä merkitsee sitä, että maailmassa on noin puoli hehtaaria metsää jokaista maailman ihmistä kohti. Tämä puoli hehtaariahan tarkoittaa noin jalkapallon kentän kokoista aluetta. Toisin sanoen jokaista maailman ihmistä kohti on noin jalkapallokentällinen metsää. Suomessa tämä henkilöä kohti laskettu metsän pinta-ala on paljon suurempi. Meillä on noin 4 hehtaaria metsää jokaista suomalaista kohti. Toisaalta Suomen metsät ovat kuitenkin aika pieni osuus kaikista maailman metsistä. Suomen metsien pinta-ala on vain noin 0,5% maapallon metsäpinta-alasta. Metsät ovat erittäin merkittäviä koko ihmiskunnalle monella eri tavalla. Täällä vasemmalla näette puunkorjuuta tropiikissa, polttopuun keruuta kuivassa Afrikassa, peltometsäviljelyä Afrikassa ja luontaista sademetsää Afrikassa. Tässä keskellä näette naisia keräämässä lääkekasveja jossain Afrikassa. Ja täällä oikealla on puun latvaan sijoitettu kävelysilta, jossa matkailija voi tarkastella sademetsän latvustoa noin 30 metrin korkeudessa kävelemällä siellä puitten latvan keskellä. Tämä kuva on Kostarikasta. Toisin sanoen metsät ovat hyvin monimuotoisesti ja eri tavalla merkittäviä eri ihmisille eri puolilla maailmaa. Metsät ovat erittäin merkittäviä energian kannalta maailmassa. Maailman maatalous- ja ruokajärjestö FAO arvioi, että noin puolet kaikista maailmassa kaadetuista puista käytetään suoraan energiaksi. Suomessa noin 20% puista menee suoraan, tai kaadetuista puista menee suoraan energiaksi. Afrikassa ja muissa kehittyvissä maissa eri puolilla maailmaa tämä osuus on varsin suuri, yli 70%, mahdollisesti 80-90% kaikista puista menee energiakäyttöön. Puun osuus energiasta on Suomessa noin 1/3, ja kuten tuossa äsken tuli esille, kehittyvissä maissa tämä osuus on paljon suurempi. Suomessa tämä puuenergia tulee pääosin metsäteollisuuden jätteistä. Tässä oikealla on kuva niistä energialähteistä, joista puupolttoaineet koostuvat. Siis Suomessa puupolttoaineiden osuus on noin 1/3 energiasta, ja tämä puupolttoaineiden energia tulee 4 päälähteestä. Kaikkein suurin on mustalipeä, 39% puupolttoaineella tuotetusta energiasta tulee mustalipeästä. Mustalipeä on siis selluloosateollisuuden jätettä. Toiseksi suurin on tuo vihreällä merkitty metsähake, toisin sanoen kaikki se puu, joka hakkuussa jää metsään, hakkuutähteet, oksat, latvat ja niin edelleen, sekä kaikki halot ja muut, jotka sitten tästä puusta tehdään, sitä kutsutaan metsähakkeeksi.
Sitten tuossa punaisella merkitty 20% osuus tulee metsäteollisuuden kiinteistä sivutuotepuusta. Esimerkiksi kun puu menee vaneritehtaalle tai puu menee sahalle, siitä jää jonkin verran sitten ylijäämää, kaikki ei tehdä siihen tuotteeksi ja kaikki nämä käytetään sitten energiaksi. Ja tuo viimeisin osa, 5% osa, on kierrätyspuuta, se minkä ihmiset vievät kierrätyskeskuksiin, kun tehdään remonttia kotona tai vastaavaa, tai pelletit, jotka on sitten puuenergiaa. Kehittyvissä maissa tämä metsäenergia on ehkä hieman erityyppistä kuin täällä Suomessakin. Siellä siis suurin osa tästä puuenergiasta päätyy ruoanvalmistukseen, siis keittämiseen ja paistamiseen ja niin edelleen. Ja tämä puun käyttö on varsin tehotonta, koska nämä alkeellisimmat keittotavat on täällä vasemmalla alhaalla. Näkyy tämmöinen hyvin alkeellinen nuotio, jossa on siis vain puita ja siinä on jonkinlainen kehikko, jonka päälle sitten nämä keittoastiat laitetaan. Toisin sanoen tässä tämän tyyppisessä poltossa syntyy paljon tätä hukkaenergiaa. Toisin sanoen puuraaka-aineen tarve on suuri. Täällä oikealla ylhäällä nähdään tämmöinen puumarkkina Negelen kaupungissa Etiopiassa, jonne maanviljelijät on tuonut sitten erilaisia puutuotteita myyntiin. Siellä nähdään paljon tätä pienempää raaka-ainetta, joka päätyy sitten polttopuuksi, ja tätä suurempaa, joka päätyy sitten esimerkiksi rakennusteollisuuden tarpeisiin. Tästä kehittyvien maiden energiahuollosta ehkä on hyvä kuvattu tulen tässä keskellä. Tässä on nuori tyttö, joka on koululainen Etiopiassa, jonka tapasin tuolla metsässä, ja kysyin häneltä sitten, tässä niin kuin näette, että hän on kerännyt tämmöisen nipun polttopuuta kotiin vietäväksi. Kysyin häneltä, että kuinka usein hän tätä polttopuuta kerää, niin hän sanoi, että joka päivä koulun jälkeen hän tulee tänne metsään ja vie kotiin tämmöisen nipun puutavaraa. No sitten mä kysyin häneltä, kun täällä näkyy vain tyttöjä keräämässä näitä polttopuita, niin mitäs ne pojat tekee? No ne pojat pelaa jalkapalloa ja tytöt, me keräämme puuta kotiin. Toisin sanoen tässä on tämmöisiä naisten ja miesten välisiä eroja, jotka on aika suuria monessa maassa suhteessa siihen, että mitkä on naisten töitä ja mitkä on miesten töitä. Metsät ovat myös hyvin merkittäviä puhtaan veden saannin kannalta. Me kutsumme näitä metsän eri tuotteita, me kutsumme niitä ekosysteemipalveluiksi, ja vesi onkin erittäin merkittävä ekosysteemipalvelu, jota metsät tuottavat ihmiskunnalle. Ja puhtaan veden saanti noin kaiken kaikkiaan on yksi ihmiskunnan suurimmista haasteista lähivuosina. Tämä metsien merkitys, mä yritän sitä kuvata täällä oikealla. Täällä on siis vuorten rinteellä oleva pilvimetsä Costa Ricassa, johon siis nämä pilvet tarttuu. Tämä on noin 2 kilometrin korkeudessa merenpinnan yläpuolella tämä metsäalue, ja sillä korkeudella liikkuvat pilvet sitten sataa alas vetenä tähän metsään. Ja tätä metsästä sitten ne joutuvat tänne jokilaaksoihin ja Alankomaille. Tässä on sitten alempana oleva patoallas ja siihen liittyvä vesivoimala, joka näkyy täällä. Toisin sanoen nämä tätä laaksoa ympäröivät metsät on näitä metsiä, joihin tämä sadevesi tulee ja jota sitten metsän kautta se valuu tähän patoaltaaseen ja ihmisten käyttöön joko maatalouden tarpeeksi, juomavedeksi tai sitten vesienergiaksi, niin kuin tässä näkyy. Ja jos nämä metsät olisi pois täältä vuoririnteeltä, niin tämähän olisi sitten erosio, veisi maaperää mukana, ja esimerkiksi tämä patoallas olisi täynnä lietettä, jolloin esimerkiksi tämä energialaitos ei voisi toimia. Toisin sanoen se, että me pidetään nämä vuoret metsäisinä, hoidetaan nämä metsät sillä tavalla, että erosiota ei tapahdu, niin me pystytään auttamaan tämän puhtaan veden saantiin, joka on siis ihmiskunnan suurimpia haasteita varmaan tämän ilmastonmuutoksen myötä lähitulevaisuudessa. Ja metsät ovat tärkeitä myös ruokaturvan ja monenlaisten elinkeinojen kannalta ihmiskunnalle. Metsät on ensinnäkin niillä on suuri merkitys ihmisten elinkeinoissa, muun muassa metsästyksen, kalastuksen ja erilaisten tarveaineiden, lääkekasvien ja ruoka-aineiden keräilyn kannalta. Täällä ylhäällä näkyy Afrikasta otettu, Burkina Fasosta otettu kuva, jossa
Nähdään maissiviljelmä, nämä on täällä vihreät kasvit täällä alhaalla, jotka on näiden puitten varjossa, joka on tämmöinen luontainen peltometsä. Tilanne, nämä puut ovat luontaisesti syntyneitä, niitä ei ole sinne istutettu. Nämä maissit on taas ihmisten istuttamia viljakasveja siinä alhaalla. Ja tämmöinen symbioosi, tai tämmöinen yhteiselo, jossa on puut ja viljakasvit, niin tämä on erittäin menestyksekäs noissa kuivissa olosuhteissa, jossa nämä puut pystyy pumppaamaan hyvinkin syvällä olevaa pohjavettä ja maaperässä olevaa vettä lähemmäksi pintaa, jolloin nämä viljakasvit sitten pystyy hyödyntämään sitä vettä, jonka ne puut ovat pumpanneet siihen pintamaahan, ja sitä kautta viljakasvit menestyvät näiden puitten varjossa. Toisin sanoen tämän tyyppiset erilaiset viljelyratkaisut on erittäin merkittäviä näillä kuivilla alueilla. Mutta kaiken kaikkiaan riista, kalat ja muut metsäntuotteet, sienet, kasvit, lääkekasvit ovat erittäin merkittäviä ihmisten elinkeinojen ja ruokaturvan kannalta. Täällä alhaalla on kuva naisista, jotka kerää lääkekasveja, ja täällä oikealla on tämmöistä lääkekasvien ja yrttien myyntiä torilla. Ja monessa maassa, jossa lääkehuolto tai lääkärit on kaukana kaupungeissa ja maaseudun ihmisille on sitten ainoastaan nämä lääkekasvit tarjolla, ainakin niin nopeasti saatavilla. Toisin sanoen metsillä on hyvin monipuolinen merkitys ihmisten elinkeinojen ja ruokaturvan kannalta kehittyvissä maissa. Ja metsät on tietysti työtä ja toimeentuloa. Tässä on pari kuvaa Aasiasta. Vasemmalla tiikki, huonekaluja valmistava pienpaja Jaavan saarelta Indonesiasta. Keskellä Jaavan saarella saha, joka valmistaa vaneriteollisuuden raaka-ainetta. Ja täällä oikealla on Kiinassa vaneritehdas, jossa kuoritaan eukalyptuspuista nämä kuoret pois, koska kuoria ei voida hyödyntää siinä vaneritehtaalla, mutta niitä voidaan hyödyntää sitten esimerkiksi energiantuotannossa. Seuraavassa tarkastellaan metsäluonnon moninaisuutta. Metsien merkitys luonnon monimuotoisuudelle on suuri. Noin 80% maalla asuvista lajeista, siis kasveista ja eläimistä, elää metsässä. Ja tuo oikealla ylhäällä oleva kartta kuvastaa tätä tilannetta. Siinä on violetin eri sävyillä kuvattu tätä metsien merkitystä luonnon monimuotoisuuden kannalta. Ja nähdään, että erityisesti täällä trooppisessa vyöhykkeessä lämpimissä maissa on tuo tumma violetti väri, joka tarkoittaa sitä, että suuri osa lajeista elää metsässä. Tässä alemmassa kuvassa on sitten kuvattu maapallon puulajien määrää. Ja nähdään siinäkin samanlainen tavallaan ilmiö, että tropiikissa on nämä tummat alueet, tummanpunaiset alueet, joka tarkoittaa sitä, että siellä on puulajien monimuotoisuus suurinta. Maapallolla arvioidaan olevan noin 65 000 puulajia, joista tropiikissa on 80%. Pelkästään Amazonin alueella on noin 16 000 puulajia, kun taas Suomessa on vain noin 30 puulajia. Tämä kuvastaa juuri sitä, kuinka suuri ero tuolla tropiikin alueella ja on monimuotoisuuden kannalta verrattuna esimerkiksi pohjoisen havumetsävyöhykkeeseen. Ja tässä on puolestaan kuva maaekosysteemien hiilitiheydestä. Tämä MGC hehtaarilla tarkoittaa siis tonnia hiiltä per hehtaari. Tämä hiili tarkoittaa siis biomassaa, kasvillisuutta ja maaperän orgaanista ainetta yhteensä. Tässä kuvassa on siis sekä maan päällä kasvavan puuston ja muun kasvillisuuden biomassa että maaperässä olevan orgaanisen aineen määrä. Ja nähdään, että tämä hiilitiheys on suurta sekä täällä boreaalisessa havumetsävyöhykkeessä että trooppisessa sademetsien ja trooppisten metsien, kuivien trooppisten metsien vyöhykkeissä. Täällä boreaalisessa havumetsävyöhykkeessä tästä metsäekosysteemin hiilestä on maaperässä suurempi osa kuin maan päällä. Toisin sanoen puustossa olevan hiilen määrä on pienempi kuin maaperässä olevan hiilen määrä. Täällä tropiikissa tilanne on päinvastainen, noin keskimäärin ottaen. Toisin sanoen puustossa olevan hiilen määrä, puustossa ja maan päällä olevassa kasvillisuudessa olevan hiilen määrä on suurempi kuin maaperässä olevan hiilen määrä.
Jos ajatellaan sitten taas, että mitä maailmanmetsille on tapahtunut viimeisten, sanotaan 2000 vuoden aikana, toisin sanoen miten ihmisen toiminta on vaikuttanut maailman metsiin, niin nähdään tämä kartta, jossa nämä tummalla vihreällä merkityt metsäalueet on näitä nykyisiä metsiä ja vaalealla vihreällä merkityt alueet on metsiä, jotka olivat joskus noin 2000 vuotta sitten tai sitä luokkaa ja myöhemminkin olemassa, mutta ovat sitten ihmisen toiminnan aikana sitten muuttuneet muuksi maankäytöksi. Toisin sanoen nähdään esimerkiksi Euroopassa on suuri osa luonnonmetsistä raivattu asutuksen maatalouden tarpeisiin jo pitkän aikaa sitten. Esimerkiksi roomalaisten vaikutus Välimeren alueen kasvillisuuteen oli erittäin voimakasta jo 2000 vuotta sitten. Jos toisaalta katsotaan vaikka Kiinaa, Kiinassa luonnonmetsät hävitettiin pitkälti noin 500 vuotta sitten, ja kaikki sen jälkeen syntyneet Kiinan metsät, ei kaikki, mutta siis suuri osa sen jälkeen syntyneistä Kiinan metsistä on sitten ihmisten istuttamaa. Nähdään myös, että esimerkiksi USAssa, itäisen USAn metsät on raivattu maatalouden tarpeisiin 1800-luvulla pääosin. Ja sitten taas Intiassa, jossa on suuri väestöntiheys, suuri osa luonnonmetsistä on sitten raivattu ihmisten käyttöön. Afrikassa taas nämä kuivat metsät, savannimetsät on paljon, joita näitä on sitten siirretty karjatalouden ja maatalouden käyttöön. Toisin sanoen metsät ovat muutoksen kohteena olleet jo pitkään ja ihmisen vaikutus metsissä on näkynyt noin viimeiset 6000 vuotta enemmän tai vähemmän ja viimeiset parisataa vuotta erittäin voimakkaasti. Seuraavaksi mä ajattelin tarkastella metsiä kahdesta näkökulmasta. Toisaalta täällä vasemmalla on tämmöinen kuva suopalosta tuolla Borneon saarella Indonesiassa. Eli se tarkoittaa sitä, että mä haluan tarkastella yleensä sitä, että mitä metsillä tapahtuu. Muuttuuko metsät maatalouteen tai muuhun käyttöön, miten ne palautuu, miten elonkirjo ja hiilivarasto muuttuu tässä yhteydessä. Ja toinen täällä oikealla, haluan tarkastella sitä tavallaan täältä metsätalouden kannalta. Silloin kun nämä metsät on metsätalouden piirissä, niin onko se metsätalous kestävää? Toisin sanoen, miten erilaiset sertifiointiratkaisut, erilaiset kestävän metsänhoidon suositukset ja niin edelleen, toimiiko ne ja missä ne toimii, ja sitten toisaalta miten suojelu kuuluu tähän kuvaan. Toisin sanoen kaksi näkökulmaa, yksi tämä tämmöinen metsien muuttuminen ja sitten toisaalta kestävä metsien käyttö. Ja ensin tästä metsien muutoksista ja niihin metsiin liittyvistä uhista. Ensin tässä on pari tämmöistä määritelmää, jotka on ehkä hyvä muistaa. Tämä metsäkato tarkoittaa, josta täällä on oikealla ylhäällä kuva, siis meillä on tässä metsäalue Borneon saarelta, josta osa on sitten raivattu maatalouden tarpeisiin. Tällä metsäkadolla tarkoitetaan siis maankäytön muutosta, jossa metsä ei ole enää metsä, vaan se on jotain muuta. Se muuttuu maatalouden käyttöön, se muuttuu asutuskeskuksiksi, se muuttuu kaivoksiksi, se muuttuu tiestön alle. Toisin sanoen se metsä ei ole enää metsää. Ja sitten toinen tämmöinen muutos on se, että jossa metsän tila heikkenee, mutta se pysyy vielä metsänä. Tässä oikealla on kuva hakkuusta, jossa on hakattu siis parhaimmat puuyksilöt sieltä, eikä siitä metsänhoidosta ole hirveän paljon huolehdittu tämän hakkuutoiminnan jälkeen. Toisin sanoen meillä on tämmöinen metsä, joka on vielä metsä, mutta sen tila on heikentynyt. Toisin sanoen puuston ja metsien rakenne muuttuu, lajisto muuttuu, biomassat ja ekosysteemipalvelut muuttuu. Ja nämä on nämä kaksi tämmöistä yleisintä metsiin kohdistuvaa muutosta. Sitten toisaalta metsät voivat myös palautua. Ihmisen toiminnan jälkeen hylätyt maatalousmaat metsittyvät itsestään. Täällä oikealla kuva sellaista, jossa siis hylätty maatalousmaa on muuttumassa metsäksi takaisin. Toisaalta meillä on sitten istutusmetsiä erilaisia. Tässä on keskellä oikealla kuva Etiopiasta, tämmöisestä pienviljelijän eukalyptusmetsästä, joka on ihan ehkä noin hehtaarin kokoinen tai ehkä pienempikin vielä.
Ja sitten on tietysti laajoja teollisia metsitysalueita, istutusmetsäalueita, esimerkiksi selluteollisuuden tarpeisiin, joita on perustettu ympäri maailmaa. Ja sitten kolmas tämmöinen metsien niin kuin lisääntymisen muoto on se, että metsät on osa tätä maaseudun tai ruoka- tai elintarviketuotantoa. Tässä on tämmöinen peltometsäjärjestelmä Costa Ricassa, jossa tämä viljelykasvi on kahvi täällä alhaalla ja sen päällä on nämä varjopuut, jotka sitten auttaa tätä kahvia itse asiassa kasvamaan niin kuin hyvänlaatuiseksi ja toisaalta tästä puusta saadaan sitten raaka-ainetta huonekaluteollisuuden tarpeisiin. Toisin sanoen yhdistetään metsätalous ja maatalous tämmöiseksi peltometsäviljelyalueeksi, jota englannin kielellä kutsutaan agroforestryksi. Tässä on sitten tämmöinen dramaattinen kuva metsän muutoksesta Amazonilla. Kuva noin 30 vuotta sitten otettu kuva, jossa kaskeamista Amazonilla siinä näkyy kaadettu metsä, poltettu metsä, savua, lapsia ja köyhyyttä. Mutta toisaalta jos katsotaan tätä kuvaa, tässä on samantyyppinen tilanne Suomesta noin 150 vuotta sitten. Erno Järnefeltin taulu Kaski vuodelta 1893, jossa myös näkyy kaatunutta metsää, savua, lapsia ja köyhyyttä. Toisin sanoen Suomessa on ollut vähän samantyyppisiä tilanteita aikoinaan kuin mitä me nyt nähdään tuolla kehittyvissä maissa, Amazonilla, Indonesiassa, Afrikassa ja niin edelleen. Tässä nähdään muutama mielenkiintoinen seikka Suomen metsien käytön historiasta viimeisen 300 vuoden ajalta. Tässä vasemmalla on kuva Suomen metsien tilasta noin vuonna 1750. Meillä oli 3 suurta tällaista muuttavaa voimaa, jotka vaikutti Suomen metsien tilaan. Meillä oli ensinnäkin laivanrakennuspuun hakkuut, toisin sanoen isommat puut vietiin laivanrakennuksen tarpeisiin Ruotsiin, Englantiin ja ihan Espanjaan saakka. Ja ne kerättiin ne isommat puut täältä merenrannalta, eli jokien varsilta, sieltä mistä päästiin helposti jokia pitkin ylös korjaamaan noita puita. Toinen sitten merkittävä metsiin vaikuttava tekijä oli tervanpoltto, joka näkyy täällä Pohjanmaan alueella, erityisesti Pohjanmaa-Kainuun alueella. Siellä taas sitten puista valmistettiin tervaa, jota vietiin sitten myös laivanrakennuksen tarpeisiin ympäri Eurooppaa. Ja kolmas metsiin vaikuttava tekijä oli sitten kaskeaminen, joka oli hyvin yleistä vielä 1700-luvulla itäisessä ja keskisessä Suomessa. Ja täällä oikealla näkyy Olli Heikinheimon väitöskirjasta 1915 kuva, jossa hän tarkasteli kaskeamista vuonna 1860 ja vuonna 1913. Ja nähdään, että 1860 tämä tilanne oli hyvin samantyyppinen kuin 100 vuotta aikaisemmin. Eli kaskeaminen oli hyvin yleistä Keski- ja Itä-Suomessa. Ja vielä 1900-luvun alussa kaskeaminen oli yleistä sitten täällä itäisessä Suomessa. No, nämä kaikki tällaiset toimet on vaikuttanut tietysti metsien tilaan, jotka on näkynyt sitten vielä parisataa vuotta siitäkin eteenpäin, kun nämä on tapahtuneet. Toisin sanoen esimerkiksi tervanpolton jäljiltä Pohjois-Pohjanmaan ja Pohjanmaan metsät ovat olleet paljon huonokuntoisempia kuin Suomen metsät keskimäärin, joka johtuu siitä, että tervanpolttoa varten kerättiin kaikki parhaat puut pois, toisin sanoen tämän populaation geneettiset ominaisuudet heikkelivät sitten pikkuhiljaa. Sitten taas kaskeamisen vaikutus näkyy sillä tavalla, että esimerkiksi valtakunnan metsien inventoinnissa Itä-Suomessa on havaitaan vieläkin pioneeripuulajien, esimerkiksi koivun, olevan runsaampaa kuin sitten muualla Suomessa. Toisin sanoen tällaiset metsien tilaan tehtävät toimenpiteet ja ihmisen käyttöön näkyy pitkään näissä meidän metsissämme. Tästä Suomen metsien tilasta Suomen senaatti oli huolissaan noin 1850-luvun puolivälissä, ja he kutsuivat saksalaisen metsäasiantuntijan ylimetsäneuvos Edmund von Baring Suomeen ja analysoimaan sitä, miten Suomen metsät voivat ja mitä niille pitäisi tehdä. Tämän työn seurauksena syntyi tämä senaatin tilaustyö vuodelta 1859, jonka nimi on Kertomus Suomenmaan metsistä. Ja siinä tämä asiantuntija von Baring sitten analysoi sitä, mitä Suomen metsissä
miltä Suomen metsissä näyttää ja mitä Suomen metsille pitäisi tehdä. Täällähän sanoo mielenkiintoisesti muun muassa näin, että metsän hävittämisessä suomalaiset ovat tuiki taitaviksi oppineet. Ja toisaalta hän sitten kuitenkin näkee tämän metsävarojen merkityksen Suomen kehityksen kannalta ja sanoo, että Suomen maan onni on Suomen maan metsien nojassa. Toisin sanoen se kehitys, joka siitä lähti liikkeelle, johti tähän teollistuneen Suomen syntyyn ja metsäteollisuuden voimakkaaseen panokseen suomalaisen yhteiskunnan kehityksessä. Ja sitten tästä maailman metsien muutoksesta jonkin verran, kun äsken mä mainitsin, että meillä on sekä tämä metsäkato että sitten tämä metsien palautuminen, joko luontaisesti palautuminen tai sitten istuttamalla palautuminen. Tässä oikealla on tämmöinen kuva, jossa on tätä yritetty kuvata. Tämä on YK:n maatalous- ja metsäjärjestön FAO:n tilastoista. Tässä pinta-alan lisäykset on vihreällä ja pinta-alan menetykset on punaisella. Toisin sanoen metsien palautuminen ja istutusmetsien lisäys vihreällä ja metsäkato punaisella. 90-luvulla, 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä ja 2000-luvun 2010, 2015 ja 2015-2020. Nähdään ensinnäkin, että tämä metsäkato on vähentynyt, toisin sanoen ollaan menossa parempaan suuntaan. Ja sitten toisaalta tämä metsien lisääntyminen on ollut suhteellisen suurta, mutta netto on ollut kuitenkin vielä negatiivista. Mikä tässä on erittäin huomionarvoista on se, että tämä metsien häviämisen syyt ei ole metsätaloudessa, ei ole puuston korjauksessa sinänsä, vaan että tärkeimmät ajurit tälle metsäkadolle on maa- ja karjatalous, kaivosteollisuus, kaupungistuminen ja liikenneväylät. Toisin sanoen tämä metsäkato syntyy sen takia, että tarvitaan maatalouden ja karjatalouden käyttöön uutta pinta-alaa kehittyvissä maissa ja se otetaan sitten metsästä. Ja sitten toisaalta jos ajatellaan tätä vihreätä osaa, eli että minkälaista metsää sitten syntyy, joko istuttamalla tai luontaisesti, niin yleisesti ottaen mitä me nähdään on se, että vanhat luonnontilaiset metsät häviävät, monimuotoisuus pienenee eli luontokato etenee. Monimuotoiset vanhat metsät häviävät. Ne metsät, jotka tulee tilalle, on sitten nuoria istutusmetsiä tai nuoria luonnonmetsiä, jotka on sitten taas suhteellisen yksipuolisia monimuotoisuudeltaan ja saattaa olla sitten jopa ihan yhden puulajin tai muutaman puulajin metsiä. Toisin sanoen tämä vaikutus on sekä tähän monimuotoisuuteen että näihin kasvihuonekaasupäästöihin ja metsien hiilitaseisiin ja nieluihin. Tästä metsien häviämisestä ja suhteessa sitten esimerkiksi eurooppalaisiin kuluttajiin on mielenkiintoinen selvitys, joka tehtiin muutama vuosi sitten. Toisaalta katsottiin sitä, että mitenkä EUn alueella asuvan väestön kulutus, erilaisten hyödykkeiden kulutus ja tietysti sitten niin kuin näiden tuotteiden tuonti Eurooppaan, kuinka se vaikuttaa metsäkatoon tropikissa. Täällä oikealla on sitten vuodesta 2005 vuoteen 2017 katsottu erilaisia tuotteita ja niiden merkitystä tämän metsäkadon kannalta. Täällä siis Y-akselilla on tämän tuotteen tuottamisesta ja tuonnista Eurooppaan aiheutuneen metsäkadon määrä hehtaareissa vuodessa. Ja nämä tuotteet nähdään, että soijan tuotanto Brasiliasta pääasiassa on ollut se suurin metsäkadon aiheuttaja pitkään, ja sitten toinen tämmöinen nouseva on ollut palmuöljyn tuotanto pääasiassa Indonesiasta. Toisin sanoen brasilialainen soija, indonesialainen palmuöljy ja sitten liha, joka on ollut myöskin Amazonilta aika pitkälle lähtöisin, on ollut ne tärkeimmät Eurooppaan tuodut tuotteet, jotka on aiheuttaneet metsäkatoa tropikissa. Tämän analyysin perusteella on huomattu, että noin 10% kaikista tropikin metsäkadosta on eurooppalaisten kulutuksen aiheuttamaa. Ja tästä metsäkadosta aiheutuneet päästöt, kasvihuonekaasupäästöt, hiilidioksidipäästöt vuodessa on noin 100 miljoonaa tonnia, joka tarkoittaa, että ne on suunnilleen 2 kertaa Suomen
hiilidioksidipäästöjen suuruusluokkaa. Tietysti nyt EU on lähtenyt tätä asiaa edistämään sillä tavalla, että EU:ssa on tehty niin sanottu metsäkatoasetus, joka vuodesta 2025 alkaen estää näiden tuotteiden tuonnin Euroopan unionin alueelle, jotka aiheuttaa metsäkatoa tropiikissa. Toisin sanoen pyritään tavallaan tuonnin rajoitteilla ohjaamaan sitä tuotantoa sellaisiin suuntiin, sellaisiin maihin, joissa tätä metsäkatoa ei esiinny. Sitten seuraavaksi muutama asia tästä kestävän metsätalouden haasteesta. Muistat, että se oli se toinen se tarkastelun näkökulma. Tässä kestävän metsätalouden kannalta meillä on tietysti ainakin 3 tämmöistä lähestymistapaa. Meillä on tämä ekologinen kestävyys, taloudellinen kestävyys ja sosiaalinen kestävyys. Tässä diassa on nyt yritetty vähän näitä ilmentää. Täällä on tämä ekologinen kestävyys tulee tietysti siitä, että miten tämä puun tuotanto on hoidettu niin, että se ei aiheuta metsien tilan heikkenemistä, ja toisaalta sitten pidetään huolta siitä, että hakatun metsän tilalle uudistetaan kasvava, hyväkuntoinen metsä. Taloudellinen merkitys tietysti liittyy metsäteollisuuteen. Täällä on yksi kuva suomalaisesta sellutehtaasta tai sen hakkuualueelta, Uruguaysta, afrikkalaista puunkorjuuta, sademetsästä, eli näitä metsäteollisuuden asioita, mutta täällä on sitten myös tämä sosiaalinen kysymys, tämä kuva, joka oli jo tuolla aikaisemminkin esillä, eli ekomatkailu ja matkailu yleensä on aika merkittävä talousmuoto monessa maassa, ja sekin tulee ottaa huomioon, kun ajatellaan metsätalouden tulevaisuutta. Tässä on sitten Suomesta vähän vastaavia kuvia. Tässä nähdään tavallaan tämä metsätalouden osuus ja nähdään sekä metsätalouden että suojelun merkitys, ulkoilun, virkistyskäytön merkitys sekä sienestys ja marjastus, jotka on monen suomalaisen kannalta hirveän merkittäviä tämmöisiä metsien virkistyskäytön muotoja. Jos ajatellaan tätä niin kuin koko globaalia tilannetta, niin 1/3 maailman metsistä on luokiteltu talousmetsiksi. Muistetaan siellä alussa, että 1/3 maapallon pinta-alasta on metsää, ja siitä maapallon metsäpinta-alasta 1/3 on talousmetsää. Ja tämä talousmetsien osuus on siis noin 1000 miljoonaa hehtaaria suunnilleen. Ja ne talousmetsät on noin 3,5% metsäpinta-alasta, istutusmetsät on noin 3,5% metsäpinta-alasta, mutta niiden osuus on kuitenkin 30% teollisuuspuun tuotannosta. Toisin sanoen globaalisti näyttää siltä, että tämä metsätalouden puun tuotanto on menossa intensiivisten istutusmetsien suuntaan, ja sitten toisaalta nämä luonnonmetsät jää sitten joko maatilamatkailun tai luonnonsuojelun piiriin, ainakin toivottavasti jää luonnonsuojelun piiriin ainakin osa niistä. Talousmetsien osuus metsäpinta-alasta on suuri. Euroopassa se on yli puolet. Euroopan metsäpinta-alasta on talousmetsiä, mutta keskimäärin maailmassa se on siis 30%, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin. Sitten 1/3 näistä maailman talousmetsistä on sertifioituja. Ja tässä sertifioinnissa on siis se idea, että sertifioimalla tämä metsä, kuluttaja, joka ostaa vaikka nyt huonekalun, joka on tuotettu vaikka nyt sanotaan trooppisesta jalopuusta, kun hän menee huonekalukauppaan, hän näkee sen sertifikaattiplakatin siinä huonekalun kyljessä, hän tietää, että se on kestävästi tuotettua. Toisin sanoen hän ei siinä mielessä tarvitse olla huolissaan. Nämä sertifioidut metsät on hyvin yleisiä Pohjois-Amerikassa ja Euroopassa, ja tämä on itse asiassa se nykytilanteen itse asiassa ongelmakin. Toisin sanoen yli 80% maailman sertifioinnista metsistä on joko Pohjois-Amerikassa tai Euroopassa, ja Aasian, Afrikan osuus on minimaalinen, ja Etelä-Amerikka myöskin. Näiden maiden tai alueiden sertifioitujen metsien osuus on minimaalinen tästä maailman sertifioitujen metsien kokonaisuudesta, ja sen takia se on haaste tälle kestävälle metsänhoidolle näillä alueilla.
Ja sitten tähän lopuksi tämmöistä vähän yleisempää, miten metsät ja kestävä kehitys liittyy toisiinsa. Tässä on monia asioita, jotka liittyvät metsiin ja maankäyttöön. Eli maankäyttö ja metsät on täällä keskiössä. Metsät on taloudellinen moottori. Siihen liittyy paljon luonnonvarojen käyttöä. Ja olennaista on siis se, että tämä käytön tulee olla kestävää. Sen sertifiointi ja muut menetelmät on niin kuin takeena siihen, että kuluttaja sitten täällä kuluttajamaissa voi olla varma siitä, että se tuote on tuotettu kestävästi. Meillä on sitten isoja kysymyksiä tavallaan tähän maanomistukseen ja käyttöön liittyen. Ja kun tuolla aikaisemmin mainitsin, että maatalous ja karjatalous on suurimpia metsäkadon aiheuttajia kehittyvissä maissa, niin se liittyy juuri tähän kysymykseen, että tavallaan miten me saadaan tämä maanomistusolot niin vakaiksi, että nämä ihmiset ei tavallaan maanomistusolojen vuoksi joudu tekemään sitten edistämään tätä metsäkatoa, koska monessa maassa tapahtuu niin, että ainoa tapa varmistaa se, että se maa on minun käytössä, on kaataa sillä oleva metsä ja sillä tavalla osoittaa yhteiskunnalle ja valtiovallalle, että tämä on minun käytössä oleva metsä. Meillä on sitten kysymyksiä tähän kulutukseen ja kauppaan. Mä mainitsin jo siitä, että nämä arvoketjut on pitkiä ja esimerkiksi eurooppalaisen kuluttajan on vaikea tietää, että kun hän menee aamulla suihkuun ja siinä shampoossa onkin sitten palmuöljyä, niin tämä palmuöljyn tuotanto on sitten aiheuttanut metsäkatoa Indonesiassa. Toisin sanoen meidän pitää pystyä luomaan sellainen rakennelma, jossa tavallinen kuluttaja, tavallinen ihminen eri puolilla maailmaa tietää, mitkä on hänen kulutuksensa sitten vaikutuksia ja ympäristössä, vaikka ne olisikin sitten kaukana siitä paikassa, missä tämä ihminen asuu. Luonnon monimuotoisuuden säilyttäminen, kestävä käyttö, suojelu on tietysti keskeistä näiden monien asioiden kannalta. Ilmastonmuutoksen torjunta, metsäkato aiheuttaa noin 11-12% maapallon hiilidioksidipäästöistä. Maankäyttö yleensäkin on noin 20% maapallon hiilidioksidipäästöistä. Toisin sanoen meidän pitää ehdottomasti huolehtia siitä, että tämä maankäyttö on kestävää myös tulevaisuudessa. Ja siihen liittyy tavallaan sitten tämä metsien ekosysteemipalvelu. Mä puhuin paljon tuosta uusiutuvasta energiasta, puhtaasta vedestä ja virkistyskäytöstä ja matkailusta. Toisin sanoen, kun me annetaan näille ekosysteemipalveluille ihan oikea arvo, niin silloin me myös ymmärretään sitä, kuinka merkittäviä nämä metsät on ihmisten hyvinvoinnin kannalta, ei pelkästään sen puun tuotannon tai raaka-aineen tuotannon kannalta, vaan sitten myös puhtaan veden, energian, virkistyskäytön ja niin edelleen kannalta. Ja tässä oli esitykseni. Kiitos paljon.